Morjesta. Nyt ollaan taas uimaltaan vedenlämmityksen kimpussa ja sille edelliselle viritelmälle kävi näin. Oli pakko riisua ne pois tuolta seinältä ja sääliä vähän vaimoakin, kun ne oli niin järkyttävän näköistä. Ja oli ne sen verran rumaat, että kun joku naapuri käveli tuolta ohitte, niin piti itselläkin mennä aina nurkan taakse, ettei ne ala kysyä, että mitä nuo. Niin mä ajattelin, että no otetaan ne pois, mutta nyt olisi taas uusi viritelmä tässä kehissä. Tätä ei oikein voi sanoa enää tee se itse jutuksi, kun tommosia on aika hankala tehdä itse. Nuo on lämmönvaihtimia tuolta selluteollisuudesta. Nuo on ilmavesilämmönvaihtimen kennoja, joissa kulkee vesi tuolla sisällä. Ne on semmoista isommasta kokonaisuudesta, mutta sieltä on pari tuommoista kennoa. Yksi kaveri, työkaveri ja ootapa miten se piti sanoa. Mahdottoman hauska ja komia ja hyvä sellumpi. Niin häneltä sain tommoset, ne on jostakin projektista jäänyt pari kappaletta, sieltä on varmaan se isompi kokonaisuus hajonnut ja sieltä on irrotettu tommoset 2 tommoset kennoa, niin sain ne häneltä. Eli tää on semmonen, että tässä on 2 näitä vähän niinku päällekkäin. Vesi menee tuolta sisään tai tulee ulos ja toinen pää on tuossa ja tuosta lähtee niinku 2 putkea. Käy tuolla lenkin ja se menee tommosena kahtena putkena tosta aina niinku lävitse tuo ja tää on noin 3 metriä pitkä. Ja sitten kun se on tässä niin 1, 2, 3, 4 kertaa ja sitten vielä se kahdesti, niin se tulee 24 metriä suunnilleen tuota putkea. Ja mikä parasta, niin tää on joko hapon kestävää tai ainakin ruostumatonta, niin sen ei pitäisi ruostua ja sitten tuolta sisältäkään niin ei pitäisi lähteä mitään ruostetta ja väriä siihen veden mukaan. Ja nämä passaa täydellisesti tuohon varastoseinään, tuohon oveen ja nurkan väliselle alueelle, että ne sopii siihen hyvin. Mä kiinnitän ne siihen ja maalaan ne sitten tämän toisen puolen matta mustalla. Ja 1 kilikolipullo on nyt siihen suihkuteltu ja siitähän tuli varsin siisti. Varsin siistin näköinen. Ehkä sillä työkaverillakin se oli kattonut se video, se aikaisemman videon, niin ehkä silläkin oli alkanut säälittää, että on niin järkyttävän näköistä, pitää antaa sille tommoset vähän siistimmät. Mut joo, tossa on nyt toinen ja mä maalaan toisen vielä samalla ja sitten mä alan virittää niitä siihen seinään. Ja siinä on seuraavakin. Annetaanpa kuivua huomiseen ja nyt on semmonen suunnitelma, että mä kiinnitän ne kennot tämmöisellä ihan vaan kulmarauta tuohon seinään. Sitten mä laitan siihen tuohon etureunaan tommosen pultin pystyyn, että se ei pääse luiskahtaa se kenno tuolta pois. Ja näitä tuohon vierekkäin riittävä määrä. Ja sitten sen kennon yläpäähän niin mahdollisesti toinen kulmarauta sitten noin päin. Sitten sen voi tuolta päästä vetää sen kennon pois, jos tarvii. Mä palaan nyt kiinnittää ne tuohon. Sopivasti hajos akkuruuvin vääninkin, niin pitää käyttää tämmöstä johollista mallia. Pari ruuvit vielä. No. Tuu koko ajan. Ne on nyt seinällä. Aika nopeasti kuumuu tuo pinta ainakin. Nyt pitäisi löytyä sopivat letkut ja eihän ollut kotona sopivaa letkua tietenkään tuonne, että saisi liitettyä tuonne, niin piti käydä investoinnissa yhteen uuteen letkuun, niin tästä nyt pitäisi saada, että tää on sopivan kokoista tuohon. Nyt sieltä tulee letku tuolta altaalta tuohon ylemmälle ja mulla on tarkoitus ensin pyörittää vettä läpi tuosta ylemmästä kennosta niin, että mä en palauta sitä tuonne altaaseen, koska
tuolla kennon sisällä voi olla roskaa ja ne olisi kiva saada sieltä pois ennen kuin päästään sen veen takas altaaseen. Niin, nyt menee eka kennon läpi ja katsotaan meneekö vesi likaa. Ei sieltä kyllä mitään likaa tuu, kyllä se on ihan puhas. Lyödään pumppu taas päälle ja puhistetaan tuo alempi, jos siellä on jotakin roskaa. Ylemmästä ei tullut kyllä juuri mitään. Sieltä vähän roskaa tullut. Sitten tempastaan pumppu altaaseen ja paluuletku altaaseen. Ja aurinko ehti mennä kyllä pilveen, että nyt siirtyy lämpötilan testaukset seuraavalle päivälle. Nyt on letkut vedetty. Pumppu hyrskyttää tuolla, lämpömittari eestä. Pumppu hyrskyttää tuolla. Ja tästä tulee vesi takaisin. Ja nyt mä uskon, että tuo virtausti on aika lailla se maksimi, mitä tuo pumppu pystyy tuottamaan, koska nämä letkut on nyt sen verran isoja, että se ei kurista tuota virtausta varmaan juurikaan. Se tulee silmineen enemmän kuin siinä edellisessä versiossa. Tää letkuveto on nyt sen verran ruma, että tää voi edelleen sanoa tee se itse systeemiksi. Tuo on aika järkyttävän näköinen, mutta vesi menee ja vesi tulee. Ja nyt tosiaan ilta on sen verran pitkälle, että aurinko on laskenut niin paljon, että nämä on kokonaan varjon puolella, että ei päästä testaamaan, että paljonko lämpötilat nousee. Jos huomenna paistaa aurinko, niin pitää sitten testailla. Mä nyt katson vielä, ettei tuo jostakin tippasee vielä pikkusen tuolta ylhäältä. Pitää vähän kiristää sitä vielä, mutta siinä kun mä kokeilin, kun mä noita kasasin tuohon ja aurinko paistoi tuohon, niin tuo kyllä kuumuu aivan tosi kovasti tuo kennon pinta. Et luulisin, että kyllä siitä jotakin lämpöä lähtee. Nyt on mennyt monta päivää tässä välissä, kun ei ollut oikein kelejä ja sitä meinaa nuo työt haitata hyviä harrastuksia. Mutta nyt on aurinkoinen keli ja saadaan kennot koekäyttöön ja nyt tuo näyttää 18 astetta. Veden lämpötila ennen tuota kennoa. Nyt tätä tulee suorastaan kuumaa, kun se vesi on maannut tuolla kennoissa aika pitkään, mutta katsotaanko se vähän ehtii tasoittua. Eli tuolla on taas pumppu. Alhaalla lähtee näitä hienoja letkuviritelmiä pitkin tänne kennoihin. Ja nyt tähän paistaa aurinko hyvin ja kello on kyllä nytkin jo 4 pintaa, että ehkä se kuumin aika päivästä on jo mennyt, mutta se on melko hyvin vielä lämmittää ja näyttää liitoksetkin pitävän. Ja mä just äsken laitoin pumun päälle, siellä on ehkä vielä vähän ilmaa. Katsotaanko se saa kierron kunnolla päälle, että mikä meidän lopputulema on lämpötilassa. Nyt on lämpötila tasoittunut ja virtaus on mennyt jonkun aikaa. Ja tää virtaus on nyt paljon isompi kuin siinä mun edellisessä viritelmässä. Se letku varmaan kuristi sitä aika paljon. Nyt tää varmaan pumppaa tosiaan sen verran, mitä tuo pumpun kapasiteetti. En muista sitä ulkoa, mutta silmin nähen sitten tulee enemmän. Ja virtausnoppeus on isompi. Virtausmäärä, niin ja pikkusen yli 20 se lämpötila nousee noilla 2 kennolla, eli 2 astetta pikkusen päälle se saa tuolla kennoissa tuo veden lämpötilaa nousemaan. Aika vaatimaton se on edelleen, vaikka se virtaus onkin voimakkaampi, mutta nyt näyttää toimivan ja nuo kennot on ihan kohtalaisen paljon siistimän näköiset kuin se edellinen viritelmä. Ja mulla on pari kennoa lisää tilauksessa noita, eli jos saadaan tuohon vielä samanlainen setti lisäksi, niin voidaan päästä jo ihan kohtuullisiin lukemiin. Mutta jälleen yksi kokeiluviritelmä ja semmonen piti vielä muistaa mainita, että ulkolämpötila ei ole nyt jotain 18-19. Nyt ei ole hellekeli, että todennäköisesti se aurinko lämmittää jonkun verran enemmän sitten, kun on 28 lämmintä. Mutta tämmöisellä vajaan 20 kelillä, niin se saa tosiaan sen 2 astetta tuossa nousemaan. Pitää kokeilla sitten hellekelillä vielä uudestaan, että mitä siitä sitten saadaan. Ja sitten tosiaan jos saa tuohon yläpuolelle vielä yhden tuommoisen kennon ja alapuolelle yhden, niin todennäköisesti teho paranee sitten. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.